Keke, maanantai-treeni takana viime viikkoon, jos mennään ensin, niin millaisia asioita kävitte joukkueen kanssa läpi? Tietysti oli aika haastava aikaa, kun niin moni kaveri oli muualla. Niin, no eihän me nyt mitään pelillistä oikein voitu tehdä, että jos 10-9 jätkä on reeneen, niin eihän siitä nyt oikein tule mitään. Enemmän se oli sellaista kamppailua ja luistelua, että ei siinä mitään pelillistä asioita, että tällaista nyt tällä kertaa. Saitte pidettyä kuitenkin kropan tuoreena ja tavallaan valmiina sitten taas tähän viikkoon. Niin, no huomennahan se nähdään, että miten kroppa toimii, että vaikea sanoa nyt. Että nyt oli kumminkin taas maanantai ja vähän vaikea startti vapaapäivän jälkeen. Niin nyt ei ainakaan tuntunut hyvältä. Katsotaan huomenna, eikä se huomenna sitten tunnu. Minkälainen haaste se on aina tämmöisen tauon jälkeen tavallaan lähteä peleihin? Niin, no niin. Mä en itse asiassa oikein... Mä oon aina saanut pelata nämä välit, että mä en ole 2 vuoteen ollut tässä reenaamassa. Ja tää on nyt... Niin. Sinänsä mun on vaikea sanoa, mulla ei ole mitään siihen niin kuin sanottavaa, että en mä tiedä vielä, katsotaan. Jos vähän käydään alkukautta läpi joukkueen ja teikäläisenkin osalta, niin ootko tyytyväinen tavallaan siihen, missä mennään tällä hetkellä? No joukkueen nyt ollaan saatu tuossa, saatiin peliä vähän kuosiinsa ja tolleen, no, että saatiin 3 pistettä, se on tärkein, mutta en mä omaa peliä ole tyytyväinen, että todella paljon parannettavaa. Jos suoraan sanotaan, niin aika paljon. Millaisia juttuja tai mistä se tavallaan lähtee, miten sä oot käynyt niitä asioita läpi, että miten se homma saadaan eteenpäin? Niin, se on. Eihän siinä auta kuin nollata aina ja keskittyy vaan siihen yhteen vaihtoon. Se on se tärkeintä, että saa pelin kulkemaan. Että ei siinä. Se kummallinen. Vaikea sitä on sanoa, että eihän mä sitä tekisi, jos mä tietäisin, että minkä takia kulje. Näin, mutta kyllä mä uskon nyt, että on saanut reenata ja vähän olla pois peleistä, niin tämä on tehnyt mullekin hyvää vähän nollata. Että kyllä mä luottavaisin mielellään nyt huomiseen peliin ja kohti kevättä. Kuinka kova nälkä sille itsellä on näyttää, niin kuin sanoit, niin paljon parannettavaa, mutta kuinka paljon sä haluat näyttää, että mikä se oma taso oikeasti on? No, miten sen nyt sanoisi, 100%? Että kyllä mä haluan näyttää kaikille, että ei tää ole sitä mun peliä. Että totta kai en mä nyt ole tänne tullut todistelemaan kenellekään. Että kyllä mä nyt itselle haluan eka näyttää, että mä osaan pelata tätä peliä. Ja kyllä mä tiedän milloin mä pelaan hyvin ja tolle. Että totta kai itselle on paljon todistettu. Homen Blues vastassa, millaista peliä sä odotat? Noin. Eikä niistä tule vähän maalisia. Ne puolustaa hyvin, me puolustaa hyvin, niin vähän maalisia ja totta kai Hartsul tiistai, niin tunnetta pitää olla, että varmastikin tulee, että onhan tää vähän tällainen paikallispeli kumminkin tääkin, että mielenkiinnolla odotan hyvää matsia. Hyvä, kiitos. Kiitos.